Ottakaa hetki, mä pistän kameraa nyt. Hetken. Mun nimi on Emilia ja mä lähden näitten kaa. Mä oon Saran poikaystävä Jaakko. Ja mäkin lähden. Mä oon tää Amalia. Ja mä maksan tän koko mun nimi on Töpsylä ja mä menen noiden mukaan. Mä oon Pukunen ja mä oon Kitty. Me ollaan parhaita ystäviä ja me ollaan vasta 7-vuotiaita. Ja mä sain uuden petsitavaran tossa yhdessä pakkauksessa mukana. Mä otan nyt nämä mun korvikset pois. Siis tämmösen yhden tavaran sain sieltä. Mutta kaikki. Tämmösen tuolin. Tämmösen tuolin ja normituolin. Tällaisia mitä räyttöjä pysty kuulemaan tästä. Mene. Mä pistetään. Pysyy tossa. Sitten mulla ostin tämmöiset. Ja sit on tämmönen hieno tinkoori. Tässä oli mun ostokset, eli tilatkaa ja tykätkää. Mä voin ehkä tehdä jotain maideita tänään, huomenna tänään. Eli tää oli taas mun